Hyvää iltaa. Sitä joutui vielä Erkolle takaisin tulemaan töihin ennen kesälomaa tässä näin. Siellä olikin vaneritehtaalla huomattu, että hittolainen meillä ei ole tarpeeksi sorvia, kun kesälomat loppuu tai kesäseisokki loppuu, niin piti lähteä tekemään yksi tällainen muutama hehtaari kuusi aukko sitten vielä. En ole vissiin miettinyt, että nehän pitää ne puut käyttää siellä hautomossakin. Sen takia nyt sitten olen täällä tekemässä Erkola taas. Melkoista viidakkoa tää mettä täällä, tämmönen niin sanottu ikimetsä taas. Onpas juoksevaa kuitua siinä. Tuona pataa tuota seuraavaksi. Joo, kello on nyt 10:30 illalla, eli minä tätä iltayövuoroa tässä nyt on tehnyt vielä kiinni. Tulee vähän tässä valojen kanssa nyt sitten videoa. Toivottavasti tää nyt ei chippaa tuo minun kamera niinku tuossa aikaisemmin kävi, kun Voxilla kuvasin, niin se vissiin yli kuumeni ytissä, niin se sammui itestään kesken videon. Siinä on vähän mutkaa, voisikohan siitä ottaa vähän lyhyempi, vaikka 4-metrinen. Lisääkin mutkaa tuosta kohdalta, katkaistaan 4-9 ja tämähän on oikein mutkainen tää puu. Neljä ysin siitä uskoltaa tehdä ja sit menneekin loput kuituu. Yks pilkku kolme mottia reilu. Lahoma otetaan taas pois. Joo, joku kysyykin tuota, että mitä se tuo sorvipuulaji on niin sanotusti. No se on just sitä, mistä tehdään vaneria. Eli tässä sanotaan sorviksi sen takia, kun se menee tehtaalle, missä se sorvataan sitten viiluksen puunista, sanotaan sen takia sorviksi. Onpas siinä jyrkkä mutka. Otetaanpas siitä 3-metrinen kuitu ja sitten tulee varmaan vielä tukki. Kuivuissa, mutta otetaan tuo riuku tuolta välistä ensin. Tällä kohdalla tosiaan on kyllä runkoa enemmän kuin tarpeeksi. Nyt otetaan tuosta vähän isompaa. Tässä on aika monta sorvi eri mittaa, mitä teen tällä savotalla. Otetaan 5-2 tulee ylisuurista ja sitten 5-6, sillä on lahoa vielä. 5-6 ja no ei se lähde mihinkään, se on pitkälle menevä laho sitten, niin otetaan tuosta 4-9.
siinä vieläkin. Vähän vielä sinertää tuo laita. Nyt uskoltaa tehdä. 4,9 ja 4 metrinenkin sorvi vielä. Laatuja on enemmän kuin laki sallii. Tuosta tulee nyt 4 metrinen sorvi tuosta. Tietenkin se jäi vähän sinne poikittain. Onko tää nyt ihan kuiva vai tuleeko tästä nyt kuitua? Se on siinä ja siinä. Kyllä tää kuivalta näyttää, kun on ruskeeta tuossa. No, miettii tästä sitten lahovani. Tai itse asiassa nää on isännälle polttopuusi. Pitääkin muuten katsoa, että maanomistaja halusi 10 mottia lahoja polttopuuksi, niin... Niin, minä pidän vähän päätä ylällä, niin ei näy nyt. Yhdeksän pilikko kahdeksan mottia. Ei tarvi paljon enää tehdä. Sitten loput menee Virmalle lahoista. Tuokin on kyllä melko kuiva. No nyt se menee kyllä kuituun. Ei tää niin ruskeen näköinen ollut kuin tuo äskeinen, mutta ei siinäkään latvassa enää kyllä ollut juuri vihreitä. Tehdään vähän tuonne takavinkkeliin. Nyt napataan sitten tämä tästä. Sinne lähti ja sekin on lahonnut. Nyt tulee täyteen se 10 mottia lahova, sitten on muistuttava vaihtaa se. No, siellä on vielä. Niin, nytten tulee varmaan 5-6 seuraavaksi. Täältää tulla vielä 3 tukkia. Se kaatui nyt tuo taimi tuonne. Mä se lentää läpi se. Nyt mä vaihan tota sen laho pois. Taas on pidettävä vähän ylällä päätä, että ei näe tätä mitään ihmeitä. Ei muuta kuin homma jatkuu. Siinä ei mennyt tuon pitempää aikaa, kun tästä lähin menee kaikki tuonne Virmalle sitten lahoksi. Hän menisi tehdä tänne vasemmalle puolelle. No sehän katkesi helposti. Hyvä tää laho. Voi vitsi, olihan se. Poistetaan tuo ja tehdään uudestaan. Sitten voisi 4 metrinen ehkä toivottavasti tulla. Paskan marjat, se oli laho vieläkin. Vitsi, että hirveesti menee aikaa näitten kanssa aina säätäessä.
Eihän siitä sitten kuitu, ei ole paljon muuta vaihtoehtoa, joo. Ja se oli vieläkin oli liian laho tukki, ettei sit ois 3/3 kannattanut edes yrittää. Päästään tuosta raapasemaan vähän isompia puita sitten. Tulihan siitä vielä kuitu. Niin, tuotetaan tuolta alta pois. Kyllä tää näin hyvillä puilla, niin tää erko toimii hienosti, mutta tuolla oli oksasia koivuja alussa, niin kyllä taas tuntuu, että ei tuu mitään, kun ei ota kouravauhtia, niin ei ota kouravauhtia. Mikä ihme siellä nyt on, että mistä johtuu? Pitäis vielä saada tänne samaa kasaa otettua, kun ei nää muuten mahu tuota. Tähän mitenkään. Tuolla on tommonen 2-6 nähtävästi. Ei oo laho. Varmaan peruutettava ihan suosiolla vähän taaksepäin. Tilan ahtaus tuli niin sanotusti. Vähän oli telipyörä ilmassa tuolta vasemmalta tuossa, kun tein ton rungon. Siellä on 2 ihan viertekkäin, on aika ärsyttävästi niin sanotusti, jos yrittää kaata hyvin. Siinä on aika jyrkkä mutkakin. Siitä on kuitu otettava tuosta. Laajennetaan tuota kuitukasaa tuonne, kun siellä vielä varaa on. Paksuus tukki. Se on kallellaan taas tielle päin. Tehdään siis vastasahauksia siihen. Niin. Niin, nyt siinä on monta. Tää saha toimii hienosti, kun tää on vaihdettu uusi sahan moottori. Jääpäs kallista tuolla nosturilla vähän sahaa ruutia tuohon kääntöön. Noniin, pikkuhiljaa lähtee. Se ei ollutkaan ihan helppo homma enää. Oikeesti jos olisi napannut vaan tosta, niin se olisi lähtenyt tuonne tielle päin kaatumaan niin, että heilahtaa. Ja siinä on hirmunen mutka sitten heti tuossa tyveellä. Niin vitsi. Uskoltaisiko syytä sorvin tehdä? Uskoltaan on se niin iso. Tästä tulee nyt 5-2. Se oli ylipaksu noihin muihin mittoihin. Sitten
neljäysiä tuosta. Toinen 4.9 vielä. Ihme sipsutusta tuolta kuuluu. Mä en tiedä mistä se kuuluu. Sitten otetaan täältä. Tossa on iso kuusi sitten. Tässäkin kyllä tulee ahasta ihan varmasti. On niin paljon tätä runkoa tässä kyllä, että mihinkä nämä saa kaikki laitettua. Tässä kun myö tuo nyt sitten tosta tässä välissä. Siitä lähtee. Onko siinä lahova? Ei ole. Hyvä, että mahtuu kaatumaan. Tää tulla vielä 3 tukkia. Helpostikin. Mihinkähän nää saatais mahtumaan kaikki? Jättäisikö myö nyt sitten tämä tästä? Siitä pitää tehdä varmaan 4 metriä, jos sitä nyt saa edes tehtyä. Tukkia nyt se jäi liian allalta otin. Liian allalta otin, kun en nähnyt tuonne oikein tuonne eteen kunnolla. Joo. Sitä just saa 4 metriä tehty. Hirveen mutkainen puu. Kuitutavaraa on tämmöinen. Nytte nyt uskoltaa ehkä tehdä justiin tuosta 4 metriä ja sitä vielä toinen 4 metrinen tehdään. Ja ihan pyörää vasten meni se. Ja tulee vielä yksi tukkikin nähtävästi. Kun jäi tuo iso nyt tuonne kauaksi. Sinne johonkin väliin pitäisi saada menemään. Ja pari kuitua. Vitsiko tässä koneessa ei toimittu automaattinen jaluston vakautus. Tottu tuossa Voxilla siihen, niin se oli kyllä tosi kätevä minusta. Se on vielä hyvä, kun sitä voi sitten käyttää välillä jaloilla. Ai niin, en muistanutkaan konetta esitellessä sanoa, että täällä on 2 pientä pedaalia tuolla kaasu- ja jarrupolkimen välissä. Ja näkyykö nää täältä näin. Tuosta se kallistuu ylöspäin ja tuosta tuonne eteenpäin. Niin niistä voi ohjata sitä sitten manuaalisesti. Tuo jäi sanomatta silloin esittelyssä.
Niin niin, olin äsken sanomassa, että sitä voi käyttää nolla jalkapolkimella aina tehessä välillä kallistaa nosturia, jos tarvii. Sitten kun lähdettäisiin ajamaan, niin se automatiikka pysyy kumminkin päällä koko ajan. Siellä niin, että se sitten jatkaa sillä automaatilla taas sit siinä vaiheessa, kun ajat. Tuo pitäisi kyllä pikkuhiljaa saada tuo iso tulta lähtemään, muuten se hautautuu näiden risujen taakse. Siinä on nyt semmonen puu, että tässä on tää pitkälaippainen koura kyllä hyvää, että on niin tyveikäs kyllä, että pakkohan siihen on kyllä vastasahauksia tehdä. Sitten kun se kaatuu tuonne, niin se tietysti särkee noita pieniä alle, mutta otetaan tuo ainakin tuosta eestä, se on ensimmäisenä siihen rakoon, sitä pitäisi varmaan yrittää kaataa, niin otetaan se nyt ees pois alta. No, sehän meinas luiskahtaa puuta päin. Niin, nyt ruvetaan hieromaan vastasahauksia tähän näin. Tämä on ihan huolella tehtävä tähän puuhun. Sieltä lajilta on auki. Nyt se on siitäkin lajilta auki ja tähän tehdään pari päältekkäin, niin tulee kaatokolo samalla. Reiluun puoleen väliin sahasin. Tuo meni jo 65 asteeseen. Sitten se olisi kaavettava. Pikkasen olisi turvallisempi kyllä kaataa, kun olisi vähän pääsis työntämään tuolta, mutta katsotaan nytte. No nyt kyllä tosta aika hyvän vedon saa päälle. Liikkuu jo. Sinne lähti. Veikkaisin, että tämä rupeaa olemaan 4 motin puu, jos se vähän yli kiinni. No, hyvin sai tasattua. Tuon tyveet kun pitkä laippa. Mut jos saisi tuo telaa päälle, niin olisi ehkä helpompi. Joo, nyt tarvitsisi sitä voimaa taas, niin lähtihän se syöttämään tuosta ja sitten koitetaan vetää se tänne, jos se tulee vaan. Jaha, niinkäs myös saadaan tää tehtyä. Kylmästi tuo risti. Punaan ei oikein osunut, saisinko minä siihen. Siinä on kumpikin väri. 1,1 mottia lähti tuosta. Nyt on vähän reilu 2 mottia. Ei jaksa lähteä taas syöttämään. Pikkasen on heikko tuo liikkeiden lähtö tällä kouralla. En tiedä mikä siihen nyt mikä temppu siihen olisi nyt viisaita tehdä. Tässä oli vissiin 4-metriset tässä lähellä mulla. Siitäkin tehdään vielä 4-metrinen sorvi. Ei tää ollut loppupelissä koko 3 mottia, niin miten se näytti niin paljon isommalta? No, silmä valehteli. Joskus käy niin, ehkä se oli vaan niin tyvekäs tuo puu. Iimahan minkä. Onks tää on taas kuivanut? No.
siitä sitten energiaa. Mulla on kyllä vähän turhan vaikeeta tähän kasaa yrittää saada. Jatketaan matkaa ja otetaan täältä eestä päin sitten. Voi kun saan tuonne tehtyä. Vitsi, jäi kiinni. Menipäs taas titsimiseksi, kun ei paskan paskaa. Ei tällä osso touhuta näitä. Jaa, nyt se oli taas tuo nosturi tuonne eteenpäin, niin se lähti kun leppäkees menemään sinne. Ja siinä. Ei oo oikein vielä erko hallinnassa niinku viimeisen päälle. Just tulee tällaisia, että terä menee väärälle puolelle. Voipa se olla, että ukkokin on vähän sellainen väsähtänyt, kun on jo neljäs yövuoro putkee tässä näin. Jostain syystä en saanut nukuttuvaa tänä aamuna oikein kunnolla, niin jäi nuo unet sellaiseen 4,5 tuntia. Ei oo ihan kaikista pirteen olo turata. Siitä tehdään 4-metrinen. Avukasaakin meinaa vähän levähtää. Siellä on pieni runko tuolla takana. Se otetaan seuraavaksi. Jumpsis, sinne meni. Onko siinä vähän lahoa vai mitä tuo näyttää? Ei ollut, kun se oli jotain varmaan kuorta, mikä oli tullut tuohon katkaistessa. Tuohon väliin se olisi yritettävä saada osumaan, jos haluaa, että se on järkevästi. Ja nyt tehdään 4,9 tuohon. Sitten tulee 4-metrinen taas. Tää on 4,3. Ja 1,3-metrinen kuitu. Niin, sitten lähdetään tekemään uutta kasaa tänne. Tuosta otetaan tuo alle jäänyt, joka on nähtävästi poikki. Aha, mittapyörän välissä on oksa nyt. Napataan tuosta noin. Ja sinne sitten tulee vielä 2. Ehkä kannattanut vähän katsoa tuolta, missä oli noita isoja puita järjestää nyt tää video, mutta eihän sitä tiedä, jos mä teen toisen vielä.
Niinpä se voisi ollakin. Nyt tehdään risukasa päälle suoraan. Tästä loppuu tilaa muuten ihan väkisi. Vielä sitä tuli 5-6 kiinni. Taas mielenkiintoinen kuiturunko. Tulee siitä pitkä ja lyhyt. Neleposti. Oho, taas ruvetaan väistelemään kiekkoja. Tää on tämän koneen ominaisuus, että tää viskoo näitä kiekkoja. Tuossa jo yksi tuli joku aika sitten tuohon sivulaseen niin kovaa, että pihkat jäi vaan siihen kiinni, piti käydä pesemässä pois. Säikäytti nimittäin aika paljon sellainen. Tää on vissiin kuiva. Ihan kuiva, tehdään energiaa sitten. Perhana kun sahaa yli tuosta noin. Tuokio. Pakko nää tästä eestäkin pois ottaa, kun et sä muuten mahu toimimaan. Joo, tollanen kiekko, kun se lähtee tosta noin, niin se voi lentää aika pitkällekin. Joskus lentänyt multa, niin valehtelematta niin 50 metriä voi olla lentänyt. Yhden kerrankin meni, niin hakkasin jo toista uraa tuossa, valiko kolmatta uraa jo tienlaajasta, niin se lenti vielä niiden urien yli ja sitten tienlaajastakin sinne toiselle puolelle mehtä ja suoraan yhtä puuta päin, niin se meni ihan 1000 niin sanotusti päreiksi, niin sinne niin, että sanotaan, että jos siinä olisi siinä tiellä ollut joku sillä kohdalla kattelemassa hakkuukoneen työskentelyä, niin en kyllä olisi ihmetellyt, jos henki olisi lähtenyt siitä, jos se päätä olisi tullut. Että se ei ollut mikään piekiekko tällainen, vaan semmoinen ihan useamman kilon kiekko. Missäs kohdalla tässä nyt oli niitä 5-6 tuolla. Ei se huuhaata oo tuo 90 metri varoetäisyys tällä motolla tuolla ulkopuolella. Kaikkea voi tosiaan sattua. Ja se on ihan umpilaho. On kyllä niin pehmeätä lahova. Oho! Meinasin ottaa vähän pehmeätä lahova pois ja se lähtikin koko lahoa pois kokonaan. No, joskus käy noinkin. En olisi uskonut kyllä tuosta puusta. Tässäkin koneessa on ihan kelpo valot työskennellä kyllä. Kyllä pimeessäkin. Itse asiassa ne näyttää vielä sitten, kun on tosi pimeätä, niin vähän paremmin vielä. Tää on tää sininen hetki taas semmonen, että. Ei vielä ihan. Tai se on niinku se jotenkin se kaikista hämärin aika, että tuntuu, että minkäännäköiset valot ei ihan täysin näytä hyvältä siinä. Kyllä otettava tuolta lyhyempi. Ei tuu enää eritä paksuus. Niin. Mitähän mä olin selittänyt niistä valoista justiin, että siinä sinisessä hetkessä tuntuu, ettei oikein mikään taho näyttää viimeisen päälle hyvin, että pitää odottaa, että tulee umpi pimeetä, niin sitten
tässäkin on nämä kuuset toimet tässä tiellä ja siinä näitä on ihan turhaa sääliä, kun tää tulee tää tienlaita niin puupinoja täyteen, niin ne jää kaikki niitten alle. Niin. Se nyt on sama lahmaa kuin ne tällä kourulla tai noilla puupinoilla sitten tuohon noin, että ei ole oikein hyvä paikka tehdä tuohon tasaa päälle, kun ne meinaa vieriä tuosta alas. Ja taas tuo tuosta. Vaan tää laho. Ei tajä olla. Siitä tukkia. No nyt se kyllä taas jää. Puoliksi jää kyllä nyt pitempiä tukkia päälle, mutta siitä se löytyy. Tästä kaksi peräti taitaa tulla. Siitä otetaan tuo kuiturunko seuraavaksi. Joo, mä tänäänkin tulin tuossa kuuven kantturoita töihin. Piti käydä taas vaihtamassa autoa, kun vaihtoi koneekin. Niin siellä kun tulla autossa noita varaosia näihin koneisiin, niin sanotusti on aina jokaisella koneella on se oma kuski, niin ne säilyttää tulla autossa aika paljon osia näihin vehkeisiin. Niin on käytävä hakemassa sen koneen kuljettajan auto aina käyttöön, että jos sattuu tulee jotain remonttia, niin on jonkinlainen valmius sitten tehdäkin niitä niin, ettei tarvi hallita lähteä sitten etsimään. Tuli kolme kappaletta, viisi kutosia. Yksi vielä takaisinpäin, kun vähän mutkaa näytti oleva. 1,4 wattia oli se puu. Siitä ei tullutkaan tukkia. Riittänyt paksuus. Tehdään sitten kuijut tuonne noin. Sitä en tiedä tuleeko enää pitkään, olisi sitä vielä tullut. Jos nyt vielä tämänkin ottais vähän tästä takavinkkelistä. Hommaa tää on tää mototyöskentely tällaisessa metsissä, tai siis niin sanotusti mukavaa hommaa näin komeessa metässä, että vähän sellainen homma, jotta tekee mieli nauttia tästä työnteosta välillä. Ja siinä on nyt taas sitten mutkaa, niin otetaan lyhyvintä sormia siitä. Käännäkään enää, on koneet sellaisessa asennossa, ettei käännä tähän minoon päälle. No, asettu se ihme kyllä siihen ja vielä tulee sormia. Sen jälkeen tulee vielä sahatukki. Noin.
eteenpäin. Näistä ei tajat tulla kuin kuitua. Pitääkö paikkansa, että minä kohta jo tunnin kuvannut, vaikka toivottavasti minä se ajaa väärin sinua aloittaessa. Mä sanoin, että 10:30 kello, niin se on nyt jo 10:40. Voihan se olla. Täällä on. Nyt ei nähnyt missä terät menee, niin ei lähtenyt mukaan. Siitä seuraava. Enää oikein kunnolla mihin tuonne puottaa noita kun alkaa häviämään muitten päät kohta tuonne avukasa alle. Siitä otetaan lahoa. Sehän menee pitkälle. Aikaisemmin katoin, oli yksi tosi pitkä puu tässä, niin sillä ei 35 metriä oli pituutta. Tässä on aikamoisia pujoppeja ollut jotkut. Harvinaista, että näin tasamaalla on näin pitkiä puita. Mitähän sillä on mielessä? Ihan niinku kiusalla, kun ajattelit käydä siihen noin. Saatto ollut. Pyyhkäs tässä vähän pölyä tuosta lasilta pois. Jokuhan se sanoi, että haastelee tuosta aktiivin vaimennuksesta jotain. Tää aktiivipramehan se nykyään on, ennenhän se oli aktiivivaimennus. Niin kyllä minusta se on ihan pätevä laitos on näihin näin, että se auttaa. Kyllä sen tuolla Voxissa huomasi, että koppi on jatkuvasti kallellaan johonkin suuntaan. Niin tässä saa sentään istua jonnin verran suoremmassa. Ja jos nyt jotain siihen haluaisi toivoa, niin tietenkin sitä liikealuvatta haluaisi lisää, mutta se ei oikein mahdollista, kun nuo telipyörät rupeaa ottaa sitten noihin koneenlaitoihin kiinni, kun se kallistuu. No nyt sillä on laippakin välissä. Etas. Joo, se oli tuo pihlaja, mikä siellä hänksätti. Onkohan siellä ketjuka enää paikalla? On nähtävästi, puu katkee kumminkin. Saa tehtyä vielä tähän näin. Olisiko tästä tehtävä 3 puuta? Siis 3 tukkia. Joo, se oli ihan oikea arvio tuosta rungosta. Se oli vähän lyhyempi kuin muut. Nyt on sitten tehtävä tuonne pihlajakasaa varmaan uutta. Tehdään sitä mänty vaikka tänne vasemmalle puolelle. Siinä on vähän mutkaa, me tehdään tuokaa sinne liikaa. Ehkä se vielä tuossa tyveessä menee, mutta tää seuraava on sitten kun latvaa jää. Niin noin.
tekisiköhän tällä kertaa nyt niin päin, että minä hakkaan nämä kuijut tähän lähelle ja teen tukit tuonne kauemmaan. Tulee se rupeaa aina välillä tuntumaan, että tällähän osaa tehdä jo puitakin tällä koneella. Että ei ole sellaista mesoamisen näköistä touhua ihan pelkästään. Tällä saadaan lahmattua nuo pihlajat. Neljä ysi tuonne. Nyt siitä tulee 4-metrinen sorvi. Se tuonne. Mutkaa on niin paljon, ettei tosta tukkia tee enää. Pitäisikö se tuo iso yrittää kumminkin ottaa tuolta? Otetaan tuo nyt ensin. Se häviää taas tuonne risukasaan alle muuten. Mä kyllä oikeesti tykkään tästä iltakautta yöhommasta silleen niin, että saa niin rauhassa tehdä tätä työtä täällä näin. Niin pitkään se on mukavaa, kun ei tuu mitään isompaa remonttia, sitten se on vähän remontin korjuuta tehdä pimeessä. Nyt ei ole koura kunnolla kiinni, kun pomppas sen verran. Tästä on vissiin otettava 5-2, kun voi olla jo yli 55 senttiä tuo tyvi. Tulee taas kaikki mahdolliset sorvilajit tästä tän kasa ympärille. Vähän lyhyempi, 4-9 tuosta. Sillä mutkaa tulossa. Onhan sillä mutkaa tulossa, siitä ei tule enää yksi tukki. Nyt kyllä kuorii niin hyvin, että maha pituus enää lähelläkään. Mulla ei ollut vielä sahatukkiakaan missään. Eli minä teen tuohon nyt pitkä sahatuki sitten. Meni se kippuu läpi. Hörmusopetti, pitkä roilakin on tääkin ohut puu. Siinä laho. Ei tosta nyt oikein tolokkua. Mä tää on vielä toisen lumppu siitä. Ei siinä taja olla. Mutka siinä ainakin on. Toinen tukki vielä. Niin meni näppärästi sekki. Sieltä seuraavaa. No, meni kyllä pikkasen turha alas. Tuuri kävi, että ei mennyt ketju tylsäksi. Tästä tehdään 4-metrinen. Se työnnetään tuonne. Ihan, tästä on varmaan tehtävä toinenkin 4-metrinen vielä sorvea. Vieläkö tästä nyt uskoltais vielä tuki tehdä? Aika mutkaisen näköinen on. No, ei uskolla. Tuonne alaspäin tuo mutka justi, niin ei näkynyt oikein kunnolla tuossa kun katsoin, mutta minä ainakin näin sen niin hyvin, että raakkasin sen kuijuksi. Liian alas. Tästä tulee 4-9.
siihen sitten sahatukkia. Huijut siihen. Otetaan pikkasen pakkia. Jees. Tän näköistä hommaa tää on. Tällaseen vaako hakkuu. Siitä. Jollahova. Tossa on 5-6 muistaakseni. Ei nyt kunnolla näe koko taimia, mutta muistin mukaan niitä siihen puottelen. 4-9 sinne ja tuolta kääntyy. Siitä tulisi kyllä 4-9 sorvi. Tehdään sitä ennemmin 4-9 sorvi kuin sahatukki. Se kelpaa nyt paremmin. Sahatukkia ei tarvitsisi ihan älyttömästi tulla. Mut sitä tulee minkä tulee, ei sille minkä maha. Vitsin vitsin, meinaako ne tulla kuitukosaa päälle? Tuonen 4-9 ja tehdään tuosta 4 metriä, niin kuin näyttää, että saattaa tulla mutka tuolta. Tuolla kohdallahan se mutka tuossa on. Niin. Noin. Tuokin saadaan vielä tästä tänne. Joo, voisin lopetella taas tässä tätä kuvailua. No, mitäs sä nyt tolleeksi, jotta palaan sitä pois. Toivottavasti tuota ei ole kamera tiltannut, niin saisi yhden videon taas tästä. Kyllä niin juoksevaa puuta, pakko yrittää vielä 2-4 metristä. Vitsi, se jää vähän vajaaksi. No, tehdään pakko katkaisulutukki siitä. Minun mokaa. Mutta meni alamitta tukki nyt sitten yksine. Tähän videon loppuu. Eipä muuta kuin morjesta vaan taas.